take the money. No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja silloin, että nyt kuvataan puhelimella. Ja tänään. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, smoke. You know me. It's not good. Keep the value and keep it free. Tää mun ohjainkelka ole aika vanha. Ja mä kuvaan nyt. Älkää välittäkö tuossa. Älkää välittäkö. Mitä vittua. Mene helvettiin! Voi vittu. No. Pitää aloittaa uudet. Tää on tää mun peliä. Vittu bugas. Saa vaan nähdä, että millaista matskua tulloo. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, smoke.
It's not cut. Keep the value and keep it real. Tää alkaa taas pittu laki. Tää ensi eka tehtävä on aivan viitun perästä. Tätä peliä ei tule tulemaan kauhean paljon, jos tää vittu lakaan näin video taisi olla nyt tässä ja niin kannattaa käydä kattoo mun uusi video. Sen ei leija. Joo. Siinä mä kerroin vähän mun elämästä ja näin. Sillain, että joo, no kiitos, että katsoit videon ja taas moi moi.